tulee vähän tarinaakin sitten. Joo. Kerro vähän tarinaakin. Niin. Sun pitäisi vähän kertoa tarinaa kanssa. Itsestäni. Niin, itsestäsi. Sä olit moninkertainen imaisin, mikä sun oli se laite? Suomen ennätys Electrolux pölyn imaisin. Electrolux pölyn imuria, jota olen myynyt 8 vuotta 2 kuukautta. Suomen ennätys on minun nimissäni vuodelta 1976, 547 pölyn imaisinta. Kauppasuhde oli 8 vuoden 2 kuukauden aikana 1,8-2,1. Eli aina kun näytin itseni ja pölynimurin, niin joka toinen osti, kelle minä näytin. Yes. Eli ainoa oli ongelma se, että ei aina riittänyt koneita autossa niin paljon kuin ihmiset halusivat. Ootas, milloin sä aloitit sen? Minä aloitin 23.72 kello 15, lopetin 25.80, kun minut ostettiin yhteen yritykseen, jossa oli myyntipäällikkönä 2,5 vuotta, jolloin jäin sen jälkeen naurun alaiseksi, eli syntyi Eetu Pelle. Niin, niin. Eetu Pelle syntyi jo 78, mutta Eetu Pelle sai nimen 82, jonka jälkeen 84 osti minut Kansallispankki. Ja minä olin Kansallispankin kanssa 24 vuotta. Kansallispankki, Merita Nordbank, Nordea. Pankkisalissa opetin lapsia säästämään ja näyttämään, kuinka tärkeä on säästäminen. Ja säästäminenhän on sellainen juttu, minä näytän täältä, minkälaista tuota noin, niin tämmöisiä saa silloin, kun oikeasti säästää. Joo. Ja tämähän kasvaa aina sen mukaan, kun laittaa lippaaseen rahaa. Kyllä. Ja tämmöinen on tarina. Mistä sellaisia lippaita saat, mihin se lippaita toimii? Minulla on 4,500 säästölipas kokoelma. Joo. Mutta näitä ei mahdu. Mun porsaassa oli pienempi selässä se reikä. Joo. Että, minullakin on kyllä pienempiä, mutta nämä ei mahdu. Tämä sinunkaan porsaaseen mahdu. Se on niin kuin nokialaiset sanoi aikanaan, että tässä parempi säästö kuin päästö. Kyllä. Joo. Puheluhan alkaa silloin, kun molemmat ovat päissään. Molemmissa päissä pitää olla. Kyllä. Eikö niin? Joo, tämä on totta. Me tarvitaan tuota taitoa myös tässä meidän ajanvaraustyössä. Joo, kyllä. Joo. Se pitää paikkansa sanoa hammaslääkäri. Tiedätkö sinä, mitä sanoo korvalääkäri? Joo. Ei tule kuuloonkaan. Kyllä. Joo. Näillä mennään. Kiitoksia. Kiitos.